kattojat ja tänään me tehdään todella hieno juttu. Vaikka ei oo tullut 100 kattojaa ja 1000 tykkäystä. Tää ihan sama. Me tehdään sen selittää. Video, jossa minä yritän pitää backin ja sitten on Volt. Tästä tulee hyvä video. Ja nyt kuvaaja on taas hän. No kokeilin taas. Mut se oli vaan kiitos. Ja miten vedetään sakseli? No ei se niin on maassa. Mä oon paljon helpompi.